Moi kaikki! Me ollaan nyt Ronjan kanssa oltu tää kuvailemassa tuolla valkoisella seinällä taas. Ja siis me oltiin aluksi Helinkaa. Tai joskus Helinkaa. Ja joo, tää tuntuu vähän awkwardilta kävellä taas silleen puhelin kädessä. Ja mä oon siis Ronjan kanssa. Moi. Mä oon kylmä. Me ollaan nyt varmaan tunti tai 2 oltu kuvailemassa. Laittaa kuvia. Koska mun kurssa on upea. Ja mulla on krepatut hiukset. Niinku tollakin. Ja tuntuu tosi oudolta, kun mä kävelen täällä vaan kamera kädessä ja mulla heiluu tää käsi silleen. Mut joo, ei mulla oikein... Mun pitäisi varmaan pistää se mua itse jo. Ja me otettiin venarit Ronjan kanssa. Mä otin tällaisen hopeen. Ja Ronjalla on musta. Ja se nyt jotenkin näkyy. Yrittää nyt tässä näyttää silleen. Niin. Ja niin siis ei mulla oikeastaan tällä videolla mitään ajatusta. Vaan pitää juttelua ja nyt tulee tänään meille yöksi bileet. Se nukahat kuitenkin ennen kahtoo. Siis toi on hirveä Esko epäluulo. Sulla nyt mä nukahan ennen 12. Hei, mä pysyn 5 asti hereillä. Toi nauraa mulle. Saanko mä 20, jos sä oot 5 asti hereillä? Saanko mä 50, jos... siis 15 €, jos mä oon 3 asti. Joo. Oikeesti lupaatko? En tiedä. 3 ei oo niin paha. Jos oot 5 asti, niin saat 15 €. Lupaatko? Joo. Ihan sit oikeesti. Joo, jos oot 5 asti. Deal otettu vastaan. Näytänpä mä peikolta. Pikset vihaan niitä. Niin, eli... Päästiin nyt sisälle. Jatka vaan. Siis mä tehtiin varmaan miljoona kuvaa. No ei, mut siis Otettiin varmasti jotain. Mun retrika ihan täynnä. Tuo retrika on ihan täynnä mun epäonnistuneet kuvia. Mutta nämä varmaan ne parhaimmat tulee Instagramiin. Tai ainakin yksi. Mä oon tosi aktiivinen. Mitäs editoidessa video? Niin, tuolta tulee video. Varmaan 2 huomenna. Otitko sä koneen mukaan? En mä saanut niitä täällä. Kui? En mä olis. No, kumminkin. Yhteisösoinnissa. Mun on pakko suositella tätä. Tähtikirjoittavirho. Siis mä sain tän niin paljon lahjaksi. Mutta tää on ihan sika hyvä. Mä katoin tän eilen Ronjan kanssa. Et eilen. Toispäivä. Eilen. Oliko se eilen? Oli. Eilen. Ei, kun toissapäivänä. Niin toissapäivänä mä katsoin tän Ronjan kanssa. Sanoin, että on ihan surkeeta, siis silleen, että ei ihan surkea, mutta siis se ei vaan... Se vaan silleen, että hoho, että voi käydä tylsemmäksi. Mutta tai siis niinku... Siis toi on kaunis leffa ja kaikkea mun mielestä ja tolle. Mut... Ei se vaan ollut silleen. Tässä sanotaan niin ihania asioita. Ja sit jos joku ei ole lukenut tätä, tossa on teille pikku teksti. Näin. Varmaan lukeekin sen. No niin, mutta se voi pysäyttää videon siksi. Niin mä tykkään tästä ihan sikana ja tää on ihan sika koskettava ja... Tämä on K12. No ei. Ihan sama kun koetaan kattoo, koska ei tässä tapahdu silti mitään niin järkyttävää. Hei, et viittis leikkiä sillä meidän pyykkitelineellä. Toi joku ongelmalapsi. Niin ole. Kaikki sanoo siitä. Mut joo, ei mulla oikeastaan tällä videolla ollut mitään muuta tekemistä kuin sano kuulemiset. Ja niin. Nälkä. Tuolla tulee aina nälkä. Oikeesti. Ja saat odottaa. Niin, ja joten ensi videossa me nähdään. Peukku ylös ja kommentoikaa alas, mitä videoita haluatte. Ja mun kanavalle tulee varmaan tänään sitten haastevideota, mutta Romit ehkä. Eiku niin? Meidän pitäisi tehdä tänään se haastevideokin. Ronja ja Erin, käykää tsekkaa. Mä laitan sen tuohon alas vielä. Ja sitten mä laitan ne edelleen ne sosiaaliset mediat, mistä te voitte seuraa mua. Mutta me nähdään ensi videossa. Moi!